Sieltä hakee Turunen kiekkoa, hyvin pysyy kiekkoalueella. Valkonen kiekkomaalille ja sinne menee. Jukurit siirtyy 0-1 johtoon ja nyt tästä kulmasta juuri nähnyt, oliko siinä ohjaus mukana, mutta joka tapauksessa Valkonen heittää kiekon maalille ja Jukurit on siirtynyt tässä ottelussa 0-1 johtoon, kun ottelua on pelattu vasta 2 minuuttia 29 sekuntia. Mörsky nostaa kiekon alueelle, hyvällä vauhdilla tulee sieltä Riku Pitkänen. Pitkänen, joka viime kaudella pelasi Mikkelin Jukureissa, mestarijoukkueessa. Sieltä tulee hyvä levytys Pitkäselle ja Pitkänen nostaa takaa yläkulmaa ja tasoittaa ottelun 1-1. 41 sekuntia oli vielä Sammalmaan rangaistusta jäljellä. Ylivoimamaali tasoittaa tämän pelin 1-1 ja DJ pääsee soittamaan vähän kevyempää humppaa. Upeaa peliä on Valkonen pelannut, kun siinä kiekko sitten jälleen poppii. Siinä on maalinteko sektoreille, Piipponen ei pääse kiekkoon, sieltä tulee Keupa sitten 2-0 vastaan melko lailla. Siinä on paikka ja sinne menee. Siirretty rangaistus oli tulossa siinä, kun Keupa pistää kiekon verkkoon ja siirtyy 2-1 johtoon. Siirretty rangaistus tasavajalla. Ja nyt ei kyllä ole maalintekijästä tietoa, kun se täytyy kuunnella viisaamman miehen kuulutuksesta. Keupa pääsee väliin. Hyvää alivoimapeliä pelaa tällä hetkellä myöskin Keupa. Palve ei pääse kiekon kanssa hyökkäysalueelle ja sitten tulee Ranta tuo kiekon alueelle. Tilanne jatkuu ja sinne menee. Siinä odotti meikäläinen ainakin syöttöä tuossa paikassa, mutta eipähän mitään. Mies laittaa kiekon reppuun ja tämä mies oli nyt kyllä jäi niin paitsi on meikäläisen kukaan sen kiekon kanssa. Palve! Oula Palve! Myllymäki. Kiekko maalin taakse. Mäkitalo. Viitanen tulee hyökkäysalueelle, lähtee haastamaan siitä Valkosta ja pistää kiekon maaliin. Oho! Nyt tällä kertaa voi kyllä sanoa, että hieman helposti menee Mika Norjalle tämä maali. Siinä lähtee Viitanen haastamaan Joonas Valkosta ja laukoo kiekon päin maalia ja joskus kannattaa yrittää tai useastikin kannattaa yrittää. Tällä kertaa tämä laukaus onnistuu. Rannelaukaus ja uppoaa sinne Mika Norjan selän taakse. 3-2 kun 8.24 kolmatta erää jäljellä. 35 sekuntia siis ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä. Keupa HT johtaa tätä ottelua maaleen 3-2. Jukurit voittaa jälleen aloituksen ja nyt tulee kyllä sitten hirvittävä loppu tähän vielä. Jukurit hakee tasoitusta, kiekko siihen maalille, nyt on vaaran paikat siinä maali edessä. Tarkkanen ei saa kiekkoa purettua pois. Sitten pääsee Keupa purkamaan ja tuleeko sieltä maali? Kyllä tulee! Eetu Koivistoinen tekee uransa ensimmäisen mestismaalin tyhjään maaliin. Ja voisiko sanoa, kun 16 sekuntia on jäljellä, että Jukurit on lyöty? Ei ole Jukurit varsinaisella korjataan. Ei varsinaisellakaan peliajalla tietysti, mutta runkosarjassa täällä Keurulla vielä voittanut ja näyttääpä siltä, että paha on paikka lato täällä keskellä Suomea Keurulla, Keurusselän rannoilla. Jääikluksikin kutsuttu paikka ja sieltä jälleen sitten, kylläpä nyt kiekkoja sitten otetaan takan päälle, siellä Poju Pitkänen ottaa kiekon räpyläänsä ja heitetään kaukalon puolelta. 4-2 maalivahtien torjunnat tässä ottelussa. Antti Karjalaisella peräti 32 torjuntaa, Mika Norjalla
14 torjuntaa koko ottelussa. Ensimmäisessä erässä 8 torjuntaa, 2 jälkimmäisessä 3 kappaletta torjuntoja per erä. Eli kyllähän tässä niin torjuntojenkin valossa Jukurit tätä ottelua tietysti hallitsi. Mutta niin vaan Keupa voitti tämän ottelun maalein 4-2. Ja kotijoukkue myöskin kotiyleisöä siinä kiittää.